Mä kehun sellaista fysiikan ja matematiikan opettajaa Outokummun yhteiskoulusta tai Outokummun lukiosta. Hän on jo edesmennyt mies luultavasti, tai uskoisin näin. Hänen nimensä oli Raimo Antikainen. No hän oli hyvin tiukka ja asiakeskeinen. Mä en häntä oikeastaan muistele sen keskeisen opetusannin takia, koska mä en ollut erityisen hyvä fysiikassa ja matematiikassa. Tämä olin hyvä silloin ikään kuin keskikouluaikaan, vanhan ajan keskikoulun aikaan, tai peruskoulu silloin saapui tuonne pohjoiseen. Ja tämä oli kyllä kova laskemaan päässä ja tietyllä tavalla ikään kuin matemaattisesti ihan lahjakas. Ja niinpä mä menin sitten lukioon pitkän matikan linjalle. Ja hyvin äkkiä mä tajusin, että siellä tulee semmoinen ikään kuin raja vastaan, että mä en enää oikein ymmärrä enkä tykkää. Mutta mä olin päätynyt sinne pitkän matikan puolelle kuitenkin ja mä olin sitten semmoinen keskivertolaskija. Ja tuli ylioppilaskirjoitukset ja Raimo Antikainen oli sanonut, että jos kirjoittaa laudaturin, niin saa todistukseen, päästötodistukseen sitten 9. Ja mä muistan ne kirjoitukset. Mä olin laskenut 6 laskua siellä ylioppilaskirjoituksissa ja mä tiesin, että nämä 6 laskua on oikein. Että mulla on 36 pistettä kasassa. Ja että L:n raja tulee olemaan jossain 40 tienoilla. Ja mä ajattelin, että kyllä mä niistä lopuista 4 tehtävästä, kyllä mä nyt saan ne muutamat pisteet. Ja siinä oli pari semmoista tehtävää, jotka meni todella multa yli, en tajunnut. Mutta yksi oli semmoinen, josta mä tiesin, että mä tiesin kuinka se ratkaistaan, mutta mä en saanut onnistumaan sitä. Ja niin mä tein sitten esseevastaus. Mä kirjoitin 2,5 liuskaa siitä, tai anteeksi, arkki, eli siis mä kirjoitin lähes arkillisen, eli käsikirjoituksena useita liuskoja. Ja mä kirjoitin, että kuinka tää olisi pitänyt ratkaista. No, tehtävät tarkastettiin, lähetettiin ylioppilastutkintolautakuntaan ja sitten tämä opettaja luona ikään kuin käytiin kysymässä, että kuinka tämä oli mennyt. Ja sitten semmoisen kaverini Tiilikaisen Ykän kanssa menin sitten Raimo Antikaisen luokse ja Raimo sanoi Ykälle, josta tuli myöhemmin insinööri, että juu, kyllä tämä on laudaattori, tämä pysyy laudaattorina, että tämä on 41 pistettä, ehkä näin. Ja sitten hän huokasi syvä ja sitten katsoi niitä minun papereita ja sanoi, että niin, että minä nyt lähetän tämän 42 tai 44 pisteenä, mutta älä luota siihen, että se tulee laudaattorina takaisin. Ja sitten hän sanoi minulle, että niin Matti, että on varmaankin niin, että asioita selittämällä sinä tulet elämässäsi pärjäämään ja leipäsi hankkimaan. Hän oli viisas mies ja näin kävi. Lopputulos oli se, että se matikan koe pysyi kirkkaasti ällänä. Mä sain laudaattorin. Mutta Raimo Antikainen oli niin viisas ja suoraselkäinen mies, että vaikka hän oli luvannut, että laudaattorilla saa 9, niin hän antoi minulle vain 8, enkä minä siitä valittanut.